Parhaita ohjelmia. Suomen Yleisradio, vanha suurtori Turku. Tästä alkaa television, radion ja Yle Areenan yhteislähetys joulurauhan julistuksesta. Tervetuloa seuraamaan niin täällä kotimaassa kuin eri puolilla maailmaa. Joulurauhan välittäminen Suomen Turusta kaikkiin koteihin on Yleisradion vanhimpia perinteitä. Monien mielestä joulu ei kerta kaikkiaan voi alkaa ennen kuin Turun kaupungin protokollapäällikkö Mika Akkanen on julistanut maahan joulurauhan. Ja tuohon hetkeen on enää vain muutama minuutti. Sää täällä Turussa on erittäin talvinen ja sehän sopii hienosti joulun tunnelmaan. Kansaa tänne vanhalle suurtorille on saapunut jälleen runsaasti seuraamaan tätä jokavuotista perinnettä. Welcome till Yles sending from Åbo. Omeliten stund utlyses julfreden av Åbo stadsprotokollchef Mika Akkanen. En tradition som för många innebär en början på julfirandet. Åbo är insvept i snö och det rådar en härlig julstämning i staden. Den årliga traditionen har återigen lockat riktigt med publik till gamla Stortorget. Julfreden härstammar från 1300-talet och i den här formen har julfreden funnits i över 100 år. Joulurauha juontaa juurensa aina 1300-luvulle saakka. Monissa maissa perinne on hiipunut, mutta Suomessa se on jatkunut lähes katkeamattomana. Täältä Turusta joulurauha on nykymuotoisena julistettu 1900-luvun alkuvuosista lähtien. Tämä on Turun protokollapäällikölle Mika Akkaselle jo 6. kerta, kun hän saa kiivetä Prinkkalan talon parvekkeelle yhtenä tilaisuuden päärääristä. Akkasen edeltäjä Jouko K. Lehmusto muuten julisti joulurauhan 10. vuonna peräkkäin, joten Akkanen lähestyy kovaa vauhtia tuota rajapyykkiä. Suomen Turussa on kaikki valmista perinteiseen tapaan. Joulurauhan julistuksen aloittavat laivaston soittokunta ja kuorot, mieskuoro Laulun ystävät ja Turun NMKYn mieskuoro Naskalit. Thank you.
kuningas Jumala suo, on meidän Herramme ja vapahtajamme armorikas syntymäjuhla. Ja julistetaan siis täten yleinen joulurauha, kehoittamalla kaikkia tätä juhlaa asiaankuuluvalla hartaudella viettämään. Sekä muutoin hiljaisesti ja rauhallisesti käyttäytymään. Sillä se, joka tämän rauhan rikkoo ja joulujuhlaa jollakin laittomalla taikka sopimattomalla käytöksellä häiritsee, on raskauttavien asianhaarain vallitessa syypää siihen rangaistukseen, jonka laki ja asetukset kustakin rikoksesta ja rikkomuksesta erikseen säätävät. Lopuksi toivotetaan kaupungin kaikille asukkaille riemullista joulujuhlaa. I morgon vill Gud infaller vår Herres och Frälsares nåderika födelsefest. Och var där hörtu härigenom en allmän julfred, kunjord och påbjuden. Med åtvarning till en var att denna högtid med tillbörligt andakt fira. Och i övrigt iakttaga ett stilla och fridsamt uppförande. Emedan den som här emot bryter samt julhögtiden genom något olagligt eller otillbörligt förfarande oskärar, gör sig under försvårande omständigheter, förfaller till det straff, lag och författningar för varje brott och överträdelse särskilt påbjuda. Slutligen tillönskar stadens samtliga invånare en fröjdefull julhelg. Rakkaampaa kuin kotimaa tää pohjoinen, maakka olisi sien.
on jälleen kerran julistettu joulurauha. Väkeä Turusta ja kauempaakin oli aiempien vuosien tapaan saapunut runsaasti todistamaan tätä seremoniaa vanhalla suurtorilla. Oli sitten pakkasta, kuten tänään, tai silkkaa vesisadetta, on paikalla joka vuosi noin 10 000 katselijaa. Me päätämme lähetyksen täältä Turusta tähän. Jönskaralla en Friipul Juul, rauhallista joulua kaikille. Kaunista soittoa laivasta soittokuntaa, hyvää jouluaikaa ja vointeja täältä Satakunnan soittokunnasta. Hieno perinne. Love Turku. Kiitos. Thank you.